Tällä kohtaa oltiin viime syksynä, tehtiin sitä maanmuokkausvideoa ja se ei silloin, se kerkisi sitten myöhemmin vasta tulla toi kaivinkone silloin syksyllä ja silloin oli ollut lumi jo maassa, mutta että niin, tämän näköistä jälkeen sillä nyt sitten kaivinkoneella tuli. Eli tossakin nyt näkee, että niin se on kyllä tosi hyvin ottanut tosta nyt noin vanhat ojamaat pois. Ja sitten se on nyt kaivannut tämmösiä pistoja. Ja sitten se menee nyt tohon ojaan. Eli nyt tää keskusta pysyy tästä sitten tästä eteenpäin kuivana. Mä sitten koitin katsoa ei ole vielä hirveästi ole tullut sirkkataimia, on siinä niitä jo muutamia. Tästä nyt ainakin löytyi jo yksi mätäs, tossa on yksi. Ja tuolla on toinen. Eli on tähän nyt näköjään sitten mäntyä lähtenyt pikkuhiljaa tulee, mutta niin tätä täytyy kyllä käydä ensi vuonna katsoa, että niin, mitenkä tää tästä lähtee kehittyä, että joutuuko tänne ottaa sitten vielä taimia pikkusen, se jää nähtäväksi. Pisto on jäänyt semmosen jonkun 25-30 metrin välein ja mä kyllä vähän veikkaan, että niin vaikka nytkin on ollut kuiva kesä, niin tää on tää ojanpohja ihan märkä. Eli siis olisi kaikki se vesi tässä keskellä, niin se ei täältä mihinkään pääsisi. Ja sitten se on nyt sinänsä hyvä, että se ei ole hirveä syvää ojaa tehnyt, niin tästä voisi vielä vaikka tuolla traktorillakin päästä yli. Mönkiä ei kyllä mene, mutta niin onneksi olette tehnyt tällä lailla, että niin on sen tohon lopettanut ja sitten tuolla missä on toi kanto, niin sen takana on taas ojo. Eli tähän nyt on jäänyt tämmönen kohta, että niin mitä ojaa ei ole vedetty ihan tänne loppuun asti. Tällä kohtaa oli niitä pahoja raiteita, niin on se toi kaivinkonekuskinen näköjään sitten saanut aika hyvin peiteltyä. Onhan tää nyt vähän niinku kuun pintaa, mutta niin mä vähän veikkaan, että 5 vuoden päästä niin tää taitaa näyttää ihan toisenlaiselta. Viime syksynä puhuttiin siitä, että niin toi, mistä toi ajokone on ajanut, niin kattokaa sitä, että tossa on yksi tai alku, tossa on seuraava, tuolla on, tossa on, tossa on, tossa on, tuolla on vielä lisää, tossa on. Ai hitse täällä, ai et. Täällä on vaikka kuin paljon. Ei tässä näköjään olisi tarttunut mitään muuta kuin ne ajokoneen ajaa ympäriinsä. Tänne olisi tullut jo. Tuollakin on vielä. Eli se on nyt toi kohdat, mistä ajokone on mennyt. Niin siihen tulee ilman maanmuokkaustakin näköjään nyt sitten taimikko. Nyt ollaan sitten se pienen kuusikon keskellä, niin se on tänne näköjään kans kaivannut tämmösen pienen piston ja eli tosta menee ja tuolla on sitten tuolla on toinen oja, niin kyllä tänne varmaan rupee sitten kuustakin tulee sitten pikkuhiljaa. Kyllä tällä kaivinkonekuski on
omasta mielestäni hyvän jäljen tehnyt. Ja on tainnut vähän kyllä kolista, että niin on täällä tota kiveä löytyy jonkun verran. Ja sitten kun olisi oikein viitteliäs, niin siitä kävisi hakeen niin tuohon savusaunaan kiuaskiviä. Täällä olisi tosi hyviä tämmöisiä laakakiviä, mistä saisi kiukaan reunoja tehdä. Niin kivistä on ainakin ollut. Ripet Filmsi nyt kiittää ja toivon mukaan tääkin nyt oli sitten semmonen mielenkiintoinen video ja viedään nyt tätä omaa hiljaista tietoa eteenpäin. Näitähän nyt saa sitten matkia soveltaa, että niin. Ai niin, jos sen verran mä löysin YouTubesta löysin yhden isännän videon ja se kertoi näistä säästöpuista, eli se ei ollut niitä säästöpuita hakannut pois ja sinne oli tullut yllättävän hyvä taimikko sinne alle ja ne taimet oli siinä hyvin kasvanut, että niin mä kans sitten sitä rupesin ajattelemaan, että niin tarvitseeko tästä näitä vielä vähän aikaan ottaa, että niin odottaako sitten kun tulee ensimmäinen harvennus, niin ottaako sitten nämä puut pois, jos nämä vaan pystyssä pysyy. Sittenhän nämä olisivat tosi isoja. Ei mitään. Hei, pysykää kanavalla ja hyvää kesää ja katsellaan uusia videokohteita tässä. Ripet Films kiittää. Moi!